Moi, mä oon Kari ja sä katsot tätä videota. Jos sä oot Pekka Pouta, niin mä haluan sanoa sulle, että kiitos. Vihdoinkin ulkona sataa lunta, koska sä ennustit sitä. Mä tein sulle tämmösen räppibiisin ja mä toivon, että sä pidät siitä. Ja jos sä pidät siitä, niin sä voit kiitokseksi sitten ennustaa hyvää säätä. Se olisi tosi jees. Olisi kiva hengaa kavereittenkaan ulkona. Mut joo, tästä se lähtee. No sano joo, Pekka Pouta sanoo no. Ei paista aurinko, sataa vaan snow. Eli snögö, Pekka Pouta ei sale käytä dödö. Koska Pekka Pouta on just niin cool. Se lenkelee shortseis vaikka ois huhtikuu. Eli Pekka Pouta on tikis. Pekka Pouta hengaa joka päivä mospitis. Pekka Pouta hostaa sääshowta. Pekka Pouta määrää milloin maahan tulee routa. Pekka Pouda lempi juusto sale gouda. Pekka Pouta sanoo se koiralle nouda. Ja kun Pekka Poudan koira heiluttaa häntää, niin Pekka Pouta tietää, että on tulos lämpimämpää säätä. Pekka Poudalle lähetä terveisiä. Voisitko ennustaa nitkesi helteisiä? Mut ei liian kuuma, jotain plus 25. Se ois ok, niin silloin vois nauttii. Kun näin Pekka Poudan eka kerran telkkaris, tiesi heti, että se on meteorologeist mun lemppari. Joo. Ja Mette Mannonen on kans ihan jees. Niit muit mä ees tiiä. Hei, kiitti Pekka Pouta, kun katsoit tän video. Pekka Pouta, jos et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin tilaa se. Ja jos me nähdään jossain kadulla, niin heitetään yläfemmat silleen. Se olisi siistiä. Ja jos sä tykkäsit tästä videosta, niin voisit sä ennustaa hyvää säätä ensi kesäksi. Se olisi tosi kiva. Mut joo. Ei muuta. Kiitos.